Minä en aikanaan käsittänyt ollenkaan, että semmoinen on edes olemassa kuin uskoon tuleminen. Minä en sitä käsittänyt. No nykypäivänä kuitenkin taas puhutaan uskoon tulemisesta ja sen mahdollisuudesta entistä enemmän. Puhutaan joistakin ihan julkisista urheilijoista, jopa poliitikoista, jotka kertovat tulleensa uskoon ja sanovat olevansa uskovaisia. Se kyllä tuntuu vähän ärsyttävän yhtä ja toista ihmistä, kun sanotaan, että uskoon tuleminen on mahdollista. Ja se on totta. Mutta siitä huolimattahan siitä pitää puhua. Jos sinua tämä asia kiinnostaa, niin kaikkein paras oppikirja uskoon tulemisesta on Raamattu. Sitten toinen, mistä saat asiasta hyvin tietoa, on, että menet johonkin seurakuntaan, jossa kerrotaan uskoon tulemisesta. Ja vielä kolmas, löytäydyt semmoisten ihmisten joukkoja ja seuraa, jotka kertovat olevansa uskovaisia ja osaavat kertoa, että miten he tulivat uskoon. Toisaalta jokaisen uskoon tulleen kertomus on vähän niin kuin oma kertomuksensa, heidän oma kokemuksensa. Ja jos verrataan henkilön A-kokemusta henkilön B-kokemukseen, niin siinä saattaa kyllä olla jonkin verran eroja. Mutta sitten on se yhtäläinen, samanlainen osa myöskin siinä kokemuksessa. Kuka voi tulla uskoon? No Raamattu sanoo, että kukaan ei voi tulla Jeesuksen luokse, jos isä, taivaallinen isä, ei häntä vedä. Ja se Jeesuksen luo tuleminen, se Jeesuksen uskominen on juuri sitä uskoon tulemista. Raamatussa sanotaan, että joka uskoo tähän Jeesukseen, saa syntinsä anteeksi. Yksi hyvä kertomus on tuolla apostolin tekojen 16. luvussa, jossa Paavali menee Filippin kaupunkiin ja saarnaa siellä evankeliumia. Täällä Raamatussa kerrotaan, että hän siellä eräällä rukouspaikalla kohtaa Lyydia-nimisen naisen, joka oli purppuran myyjä, bisnesnainen, kauppias. Ja sitten sanotaan, että Herra avasi hänen sydämensä ottamaan vastaan sen, mitä Paavali puhui. Uskon tuleminen ei siis ole sellainen, jonka vain voi itse ottaa silloin, kun haluaa. Vaan kysymys siitä, että Jumala vetää ihmistä puoleensa, yhteyteensä, Jeesuksen seuraan, uskomaan Jeesukseen. Ja Jumala avaa ihmisen sydämen vastaanottamaan evankeliumin sanoma ja ymmärtämään. Miten se sitten voisi tapahtua, että Jumala avaisi sinun sydämesi? No hyvä lähtökohta on se, että jos koet vetoa näihin asioihin, niin pistät käsiä ristiin ja pyydät Jumalalta. Jumala, tee minusta uskovainen ihminen. Ja siitä se monesti lähtee liikkeelle. Vielä lue roomalaiskirjeestä jonkun tekstin paikan. Täällä roomalaiskirjeen luvussa 10 sanotaan näin. Jos sinä suullasi tunnustat, että Jeesus on Herra, ja sydämessäsi uskot, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, olet pelastua. Sydämen usko tuo vanhurskauden, suun tunnustus pelastuksen. Kirjoituksissa sanotaan, yksikään joka häneen uskoo, ei joudu häpeään. Juutalaisen ja kreikkalaisen välillä ei ole eroa. Kaikilla on sama Herra ja hänellä riittää rikkautta kaikille, jotka huutavat häntä avukseen. Onhan kirjoitettu, jokainen, joka huutaa avukseen Herran nimeä, pelastuu. No tämmöisiä hienoja lupauksia kuin jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Siinä puhuttiin myöskin suun tunnustuksesta ja sydämen uskosta. Uskoa on oikeastaan vaikea, suorastaan mahdotonta pitää täysin salassa. Mutta tuo suun tunnustus
siitä, että minäkin uskon, ei tarkoita myöskään sitä, että siitä tarvitsin lähteä jonnekin kadulle ja torille huutelemaan. Saa toki mennä, jos haluaa, mutta se ei ensisijaisesti sitä tarkoita. Se tarkoittaa sitä, että kun tilanne on sopiva, niin sinäkin tunnustat jollekin toiselle ihmiselle, että minä uskon tuohon Jeesukseen. Raamattu kehottaa etsimään Jumalaa silloin, kun hänet voidaan löytää. Mikä on se aika, jolloin hänet voidaan löytää? No, yksi iso kriteeri tuohon löytämisen ajankohtaan on se, että ihminen voi löytää Jumalan silloin, kun ihminen itse on vielä elossa. Nyt on etsimisen aika. Ota sinäkin asiaksesi tämän kesän aikana ottaa selville, että mistä tässä oikein on kysymys. Lähde mukaan johonkin hengellisiin tapahtumiin ja etsi. Ja sinäkin löydät.